Moi. Tervetuloa takaisin tälle kanavalle, joka on se ykköspaikka, josta löytyy nämä hyvät ja ajankohtaiset tiedot liittyen myyntiin ja asiakastyöhön. Ja jos tämä nyt on ihan ensimmäinen kerta, kun olet tällä kanavalla, niin hyvä juttu. Tervetuloa. Mä olen siis Mikko Tuomi, a.k.a. myyntisuurvisiiri. Ja täällä käydään siis näitä myynnin ja asiakastyön saloja läpi. Ja mä halusin nyt ottaa semmoisen asian nyt puheeksi tässä, että aina kun sulla on, siis mä voin sanoa, että 99% kaikilla myyjillä on jonkinlainen komissiopalkka, joko se on osittainen tai sitten on kokonaan. Niin, yhden asian, tai itse asiassa parikin asiaa halusin sanoa siis siitä, että aina kun sulle tulee siis se liksa, tulee se liksa käteen, niin älä oleta sillä tavalla, että se on laskettu oikein. Että et tarkista mielellään 2 kertaa, että ne provisiot ovat siellä niinku laskettu oikein, koska on ihan oikeasti naivia ajatella, että et se olisi niinku, että se olisi laskettu niinku sillä lailla niinku oikein. Et entä jos sieltä puuttuu vaikka yksikin kauppa ja yhden kaupan provisio onkin sitten vaikka esimerkiksi niinku vaikka 100 euroa tai vaikka 50, niin kyllä se nyt oikeasti niinku tuntuu. Että niinku näin, että tää on niinku se neuvo, minkä ehdottomasti haluan. Se on pieni vaiva, mutta jos sieltä jotain niinku ongelmia löytyy, niin sit siitä pitää välittömästi raportoida sit sinne palkanlaskijalle, että se korjaa sit sen asian, että sulle maksetaan se, mikä sulle oikeasti kuuluu. Koska komissiotyössä työskenteleminen ei todellakaan ole niinku helppoa. Mä voin sanoa sen ihan itse, olen tehnyt sitä työtä niinku pitkään. Näin. Et pidä huoli oikeasti siis siitä, että sun komissio on laskettu oikein. Että et vaan tuudittaudu sitten sillä, aha, okei, no nyt tuli tommonen liksa. No ensi kuussa sitten ehkä paremmin. Et tarkista, että onko komissio siellä oikein. Ja jos ei siellä erittelyä ole, niin pyydä se erittely sitten sillä palkanlaskijalta, että millä tavalla tämä on sitten laskettu. Et tässä on niinku tämä mun vinkki. Mä en nyt tiedä, tuossa tuli itse asiassa aika montakin vinkkiä nyt niinku tuohon samaan lauseeseen, mutta pidä siitä oikeasti niinku huolta, ettei käy sitten niinku ohrasesti tai rukiisesti, kumpaa nyt sitten haluat, kumpaa sanamuotoa haluat niinku käyttää. Mutta tämmöinen lyhyempi video tällä kertaa, niin ei muuta kuin sitten hei, pitäkää liksoista huolta ja laskekaa ne komissiot aina oikein. Tarkistakaa, että ne komissiot on oikein, koska mä haluan, että sä saat sen palkan, mikä sulle just nimenomaan kuuluu. Jep. Ei muuta kuin moro! Miten Mikko Tuomi, a.k.a. myyntisuurvisiiri, voisi auttaa sinua myynnissä ja asiakastyössä? 4 eri tavalla. Tapa 1 on se, että tilaat tää kanava. Tapa 2 on se, että laita myös ilmoitukset päälle niin, että missaa näitä videoita. 3. Kun sä katot näitä videoita, niin tee myös samalla muistiinpanoja, niin sä opit paremmin ja sun tehokkuutus kasvaa. 4. Jos sä oot ajautunut nyt jotenkin umpikujaan sun myynnissä, sinulla on joku tulipalokiire, joka liittyy myyntiin tai asiakastyöhön, sä et ole tarpeeksi verbaali tai jotain muuta vastaavaa, ota muuhun yhteyttä sähköpostilla, laitan sen tuohon alas, niin järjestetään vaikka Skype tai WhatsApp-videopuhelu, niin laitetaan asiaa eteenpäin.